Morjesta. Tänään meillä on esittelyssä XL Toolsin 228-osainen työkaluvaunu. Lähdetäänpäs katsomaan, mitä tämä sisältää. Ensimmäisessä vetolaatikossa on 3 erikokoista räikkäväänintä hylsyavaimilla, niihin sitten jatkovarret ja nivelet, lisäksi 3 T-väänintä sekä parttituuman messilikahva. Sitten toisessa vetolaatikossa on räikkälenkkiavaimet, pitkät hylsyt, kärkihylsyt sekä 6-avainsarja. Kolmannesta vetolaatikosta löytyy Torx-avainsarja, linkkuvetsimalli, puuraruuvimeisselit, ristipöyruuvimeisselit sekä sähkömiehen ruuvimeisselit ja pienoisruuvimeisselit. Sitten neljännestä vetolaatikosta löytyy linjapihdit, kärkipihdit, sivuleikkurit, yleispihdit ja lukkopihdit sekä 4 kappaletta lukkorengaspihtejä. 5. ja 6. vetolaatikko ovat vähän kookkaampia laatikoita ja toimitetaan tyhjänä. Niihin voit laittaa omia tarvikkeita työkaluja. Eli kyseessähän on aika tämmöinen kompaktin kokoinen työkaluvaunu, liikkuu helposti. Toisessa päässä on kääntävät pyörät. Vetolaatikot on kullalaakeroitu ja niissä on lukitus, joten ne ei itsestään avaudu. Sitten päällä on vähän säilytystilaa. Tosiaan tuolla on tuo vetolaatikoiden lukitus ja avain. Sitten tässä molemmilla sivuilla on tämmöinen reikälevyseinä, mihin voi ripustaa esimerkiksi koukkuja, mitä pystyy ostamaan sitten erikseen.